Moikka Maria! Moikka! Mitä sä neulot tällä hetkellä? Sukkia lapselle. Okei, onko tää sun suosikkitapa rentoutua? Joo, kyllä se on. Haluaisitko kertoa vähän itsestäsi? Mitä sä teet Fortumilla? No, mä oon Maria Lemsuuki. Mä oon ollut vähän päälle 12 vuotta Fortumilla töissä. Tällä hetkellä mä oon tiimivetäjänä Payments-tiimissä Consumer Solutionissa ja se tarkoittaa oikeastaan rahaliikenteen hoitoa. Mitä sä arvostat eniten sun omassa työyhteisössä? Työkavereita. Meillä on mahtava porukka siellä töissä ja he osaa asiansa ja yhteistyö sujuu tosi hyvin. Onpa kiva kuulla. Millaista energiaa heissä saat neulomisesta arjen keskelle? Se rauhoittaa ja maadottaa, että jos päivä on ollut hektinen, niin mikäs sen parempaa kuin illalla sitten vähän neuloa ja taas jaksaa seuraavana päivänä. Okei. No hei, miten tämmöinen tasapaino työ- ja vapaa-ajan välillä toteutuu sun arjessa? No, mulla on 1-vuotias tyttö kotona ja hän pitää kyllä huolen, että äiti lopettaa silloin, kun työpäivä on sovittu loppuvan. Että sen jälkeen tehdään asioita yhdessä, että mennään rannalle leikkimään tai metsäkävelylle. Okei. No koet sä, että Fortum mahdollistaa tasapainon täyttämisen työn ja tämän vapaa-ajan välillä? On ehdottomasti. Että tällä hetkellä mä teen 80% työviikkoa ja kaikki on ollut siinä tosi tukevia. No mitäs sitten, jos sä kuvailisit sun energiaa yhdellä sanalla just nyt, niin mikä se olisi? Lämmin. Ja entäpä, mitä pohjoismainen energia tarkoittaa sulle? Luonnollisuutta, luonnossa liikkumista ja kaikkea se, mitä luonto meille tarjoaa. Hei, ihanaa. Kiitos Maria tästä mukavasta juttutuokiosta. Kiitos. Moikka.